Arvoisa herra puhemies! Minä kyllä pidän valtiovarainministerin tiukasta puheesta. Valitettavasti, kuten muista hallituspuolueista on kuultu täällä, miljardit ovat pieniä rahoja, ja sikäli tietenkin tämäkin tiukka puhe on enemmän kuumaa ilmaa kuin mitään muuta. Mutta mikäli hallituskauden alussa te olisitte päättäneet panna menot tärkeysjärjestykseen ja karsia turhasta, niin ehkä tässäkin tilanteessa meidän olisi helpompi Suomena vastata kansalaisten huoliin nousseiden ja entisestään nousevien hintojen kanssa. Useat muut maat ovat kyenneet laskemaan polttoaineiden ja muiden välttämättömyyshyödykkeiden hintoja. Ja hyvä taloudenpito mielestäni tarkoittaa juuri sitä, että myös poikkeuksellisissa ja akuuteissa oloissa valtio kykenee reagoimaan niihin eteen tuleviin ongelmiin. Sillä on liikkumavaraa laskea esimerkiksi polttoaineveroa. Mutta Suomella sitä ei ole, ja tästä saamme kiittää holtitonta taloudenpitoa. Arvoisa puhemies, nyt ymmärrän, miksi edustaja Orpo ei ole täällä paikalla. Sanoisin näin, että kyllä tämä hallitus ansaitsisi paremman opposition. Ajatelkaa, mitä tässä on tehty. Mitä tässä on tehty? Marinin hallitus on työllisyyden, talouden laittanut erinomaiseen kuntoon, huomioon ottaen nämä olosuhteet. Arvoisa puhemies, minulla on tässä kädessäni tilasto, jonka haluan eduskunnan pöytäkirjoihin todeta. Se on Eurostatin tekemä velkasuhteen muutos 2019-2021. Suomi 6,2%, Saksa 10,4%, Euroopan unionin keskiarvo 10,6%, Ranska 15,5%, Italia 16%, Espanja 20%. Ainoastaan 4 maata sijoittuu paremmin kuin Suomi. Eli hallitus on hoitanut Euroopan maista mitalisijoille Suomen talouden. Myönnän vielä 2 vastauspuheenvuoroa sen jälkeen ministerille ja sitten mennään puhelistaan. Edustaja Purra, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, juuri pääsin kehumasta valtiovarainministeriä hyvästä tiukasta puheesta, mutta täytyy sanoa, että edustaja Gustafsson veti kyllä voiton kotiinsa. Tällaista teatteria tässä salissa ei olekaan vähän aikaan kuultu. On kyllä käsittämätöntä, miten te vääristelette jopa perinpohjaisia talouden datan lukuja. Esimerkiksi tämä työllisyysaste, jonka nousemista te kovasti nyt kiittelette. Työtunnit ovat itse asiassa tässä maassa laskeneet. Työn tuottavuus laahaa merkittävästi, se ei ole noussut. Nuppiluku työssäkäyvistä ei ole kasvanut. Bruttotulot eivät kasva samaa vauhtia kuin niiden kuuluisi. Me julkiset menot kasvavat ja myös riippumatta siitä, että meillä on ollut koronan kaltaisia ja nyt Ukrainan sodan ja pakotteiden aiheuttamia vaikutuksia tähän talouteen. Tuo on komiikkaa, mutta ilmeisesti täysin harkittua.